Pitäisi jostain nähdä tuolta se, missä se on se koukku. Heipä hei! Nyt meillä on tommonen hakkuriprojekti. Tää on varsinaisesti vähän niinku harrastusprojekti. Syksyn mittaan olen laittanut tommoista vanhaa hakkuriraatoa kuntoon ja suunnittelin, että sillä sais omat hakkeet haketettua. Meidän omakotitalon lämpiää, niin ei siihen ihan hirveästi sitä tavaraa kulu, niin tämmönenhän traktorin perässä olisi ihan mukava. Ja se on ilmeisesti Hakin tuo hakkurirumpu ja sitten enemmän tai vähemmän itse tehty tää runko tähän. Tuota hihnavedolla on oma hydraulimoottori ja tossa on ihan hydesäiliö. Että siinä ei ole ollut mitään muuta kuin tuo ulosottoakselin kytkentä traktoriin. Ja oma hydrauliikka, joka on sitten pyörittänyt tätä syöttörumpua täällä näin. Rumpu vaatisi vähän uusia hampaita, se on aika puhki kulutettu. Se mitä minä ajattelin olisi se, että tämmöisiähän olisi aika mukava tehdä. No ensinnäkin vähän fiksummaksi tehdä tota hydrauliikkaa. Mä laitoin tuohon kotelon alle hydrauliventtiilin ja kas kummaa, sieltä on ohjainpurkki tuolla noin. Niin tein siitä pikkusen fiksumman tuosta hydrauliikasta. Tuossa on 4-lohkoinen venttiili, josta nyt 3 lohkoa on käytössä. Yksi on tuo syöttöpöytä ja sitten tuolla on torven kääntö ja ihan tuo lippa ylös alas taittaa. Tuo pitää tuo hydraulimoottori vielä vaihtaa tuolta vähän isompaa. Eli 3 liikettä siinä on käytetty. Propo-lohko luonnollisesti. Mukavampi käyttää tuota torven kääntöä. Vähensi letkuja, koska tuo torvikääntö ja lippa oli niin kuin omilla letkuillansa ja yhdellä 6.2 vaihtoventtiilillä otettu traktorista. Niin nyt vähennettiin hydeletkuja, mitä tarvii traktorin kytkeä. Saatiin propona ohjattavaksi nuo. Ja ennen kaikkea tälle syöttöpöydälle saadaan tehtyä kierrosukuvahti. Tuota löytyy, tuo varmaan pitää koteloida, niin kuin lumesta pystyy päättelemään, niin induktioanturi tuolta hakkuriakselilla lukee kierrokset. Ja sen tiedon perusteella ohjausjärjestelmä osaa itse sitten kytkeä syöttöä päälle ja pois. Silloin kun traktori meinaa kyykätä, niin se automaattisesti pysäyttää syötön. Ja kun kierrokset on noussut tarpeeksi ylös, niin laitetaan syöttö taas päälle. Sitä minä tässä haen. Tuollainen pieni valmetti. Onko 26 senttinen puu mahtuu tonne kitaan, niin ei toivoakaan. 6300 valmetilla semmoista jaksaa, niin tuo voisi olla ihan semmoinen ominaisuus, jota ilman kyllä varmasti pystyisin elämään, mutta kun kerran mahdollisuus on tehdä, niin semmoisen pystyy tekemään. Ja kyllä se sitten, niin jos enemmän hakettaa, niin kyllähän se tekee paljon mukavemmaksi sen käytön. Noiden 3 liikkeen lisäksi tähän laitoin, älkää kattoko hitsauksia, kun sähköinsinööri laittaa hitsaamaan, sen tietää minkälaista jälkeen siitä tulee. Sylinteri laitoin tohon, jolla tämän rummun saa tästä kipattua auki perien vaihtamista varten. Aikaisemmin se on ollut niin, että on tuosta pikkutapista ottaa kouralla kiinni ja kääntää rumpu auki. Toimiva sekin, mutta minun tuo patruuna ei taivu siihen. Et silloin kun se on traktorin perässä, niin siihen ei meinaa saada otetta. Niin toivon, että tuo sylinteri nyt jaksaa sen tuosta kipata auki. Ja jos se ei jaksa, niin sitähän voi pikkusen tuupata kuormaajalla, että saa siihen lisää vauhtia. Kuten sanoin, niin hydrauliventtiilissä täällähän on 4 lohkoa, josta vain 3 on käytössä. Ajattelin, että hei, minähän letkutan tuon sylinterin 4. lohkolta tuohon. Hetken kun sitä pohti, niin ei se välttämättä niin hyvä idea olisi ollutkaan. Meinaan se hydraulipumppu tälle hakkurin omalle venttiilille, kun se on ulosottoakseissa samassa, mistä tuo hakkuri pyörii, niin silloinhan siinä kävisi niin, että jotta ton rummun saa aukastua, niin rumpu pitää pyöriä samaan aikaan. Ei välttämättä hyvä ajatus se. Niin sen takia laitoin sitten ihan pitkillä letkuilla suoraan traktorin perähydrauliikasta ja sitä tarvii vaan silloin teriä vaihtaessa. Otetaan traktori tuohon perään kiinni ja kokeillaan, miten se lähtee toimimaan. Terät pitää vaihtaa ennen hakettamista ja pitää hakekuorma hakea tähän. Mä varmaan kaivurilla ja mettäkärryllä sen tuolta haen. Ja kokeillaan, miten se pelittää.
Noniin, sylinterihän toimi kerrasta. En tiedä, onko ensimmäinen minun tekemä rakennelma, joka toimii ensimmäisellä yrittämällä. Joo, mahtava homma. Nyt siitä on helppo päästä nuo terät vaihtamaan. Silloin on hyvä kuvata tällainen, kun ajellaan koneella. Nyt keikahtaa. Ui. Mietin ei paljon lunta. On laalla meidän peltolla. Kyllä täällä lunta on tullut, joo. Tää toisi mammu. Mikä on siellä? Tää Ai se sammuu se. Niin, no se näyttö vaan sammuu, mutta se kuvaa silti. Missä on? Kato, jaksaako nostaa? Vastas. Yes. Näin vahva meidän Volvo on. Niin jo. Näin vahva. Pitäisi jostain nähdä tuolta se, missä se on se koukku, mutta kun mitään en näe. Minä näen antaa aamukin. Onko se lähelläkään? Liitasta. On aika liukasta. Meipä istumaan vaan. Voimatas. Joo. Saadaankohan me tästä? On lunta tullut niin paljon risukasan päälle, niitä lumia me ei haluta. Esoja myttäleitä. Kökkäreitä. Näin on. Mistä tällainen on ne? Yritän vähän ravistaa niitä lumia pois tosta päästä. Noin. Mistä näin paljon on meillä? Siinä on koko talven lämmityspuut tässä kasassa. Pitää olla paljon puuta, ettei talo kylmene. Mitä tuo? Mitä sä olisit mieltä, jos pitäisi haalari päällä mennä nukkumaan yöllä, kun talossa olisi niin kylmä? Ei. No ei olisi hauskaa, sen takia meillä on paljon puuta. Ja katsojille tiedoksi sanomattakin selvää, että koura liikkuu useavoltin ohjausjärjestelmällä, joka sopii myös, kuten tiedetään, kauhanpyörittäjän ohjaukseen. Mitä isi? Pieni mainospuhe tähän väliin. Putos! Oho, oho. Putos! Pitää ottaa vaikka yksi tästä ottaa. No, ota vielä näitä pohjarisuja. Vähän tämmöstä paskapuuta tämä. Ja saa kunnon rankaa, niin olisi mukavampi hakettaa tän risujen jykkiminen sinne. Monta! Kita on vähän tyhmää puuhaa. Ehkä ensi vuonna on joku pikku koura tähän Volvoon laitettavaksi. Sais karsittua rankaa tehtyä. Lumet pois. Omen pois! Koska nää kun tehdään hakkeeksi, niin eihän me haluta sitä lunta sinne hakkeen sisään. Miks? Ei märkä puu hirveen hyvin pala. Vähän pelottaa ton risukouran puolesta. Vanha koura, niin kaivurissa on vähän turhan paljon voimaa sille. Menee kohta kouran rikki. Ai kuka tämä on kaatanut vai? Minähän ne olen kaatanut. Oho. Ilman mun apua tuo. Ilman sinun apua, joo. Tylsää puuhaa se oli. Paljon mukavampi, kun on kaveri mukana. Mitä? Pisti näin nopeasti. No niin. Se lämmittää itseensä.
Joo, odota hetken, niin isi tulee kohta sisälle. Noniin, nyt minulla on kiire jo sisälle, mutta nopeasti katsotaan. Pikkusen on vielä jäljellä tuossa kärryllistä. Hyvin se toimii, tosi hyvin toimii. Ja käydään katsomassa tuolla nopeasti kurkkasen, että minkälaista se hake on. Koko puusta tehty. Minun mielestä on aika hyvä laatusta. Pientä oksaa on välissä, saattaa ehkä holvaantua. Vertailun vuoksi täällä reunoilla on tylsillä terillä tehtyä tuommoista roskaa. Tää on aivan hirveetä. Tää on vanha, mutta uuskasani on minun mielestä niin koko puusta tehtynä niin riittävän hyvä. Joo, minä tahdon laittaa kameran sivuun ja lähtee hakettaa ton kärryisen loppuun ja hakea toista kärryistä sitten, kun poika on saatu tyytyväiseksi. Pitää mennä kuuntelemaan, mikä hänellä on. Hyvä! Seuraavaan kertaan pistäkää kanavaa tilaukseen. Jos kiinnostaa, niin puhelimitse tai sähköpostilla laittakaa yhteyttä. Niin tämmöisiä kaikenlaisia projekteja, mettäkuormaajia, hakkureita, mitä ikinä mieleen tulee, mihin sähkövehkeitä tarvii, niin näitä me tehdään. Moro!